Tänään poliisimikossa. Siellä on ihminen vedessä. Mökkinaapuri ei saa yksistään vedettyä miestä rantaan asti. Lohikulkijat löytänyt hänet makaamasta tästä maassa. Siinä vaiheessa on vielä ollut jollakin tavalla niin kuin elossa yrittänyt jotenkin punnata pystyyn. 20 minuuttia odotellaan, sit isketään, jos ei lähte. Tämä ajoneuvokuljettaja epäiltiin, että hän on esiintynyt poliisina ja saanut tätä kautta pankkitunnuksia. Tulee tänne, kato. Vaffäärtin. Partiolla on kiire tehtävälle, jossa on yritetty tunkeutua väkisin asuntoon. Joku tuli kuulla ja kirveellä sisään. Kakkonen liittyy mukaan. Hätäkeskus on tehtävän elikkä. Asuntoon on tunkeutettu jotain teräaseita käyttäjää ja toisella tekijöistä on ollut jo tämmönen koirankana. Ja hetkinen, oliks aikaisemminkin jotain keittoa? Silloin oli jotain astaloa. Siellä on poliisimaiset jo käynyt, mutta tekijät on kaikki näin karata ikään kuin tavoitettu. Tää on tuossa. Pysähdyppä siihen pian kääntäkyvillä. Vaasassa partion vuoro alkaa ensiarvoisen tärkeällä näkyvyyden parantamistehtävällä. Mäkin otin oikein pullon, etten vetässyt mitään ketjuöljyä tuohon ikkunalle. Oliko tänne tilattu pesu ja vahaus? Kyllä. Joo, mulla ei ole vahaa nyt, mutta... Tuossa on vielä joku kohta. Joo, mä katson, että tuossa on vähän sitkeämpi öttiäinen. Mä en uletu tuohon keskelle millään. Kuinka paljon pidempi käsi sulla on? Ehkä 5 senttiä. Mä ajattelin, että tuossa keskellä on ikävä mönkiäinen tuolla kohdalla. Ai että... Meidän pitää tehdä tästä lähtien hyvä. Se jako, että mä lyhyempänä tankkaan ja sä pidempänä peset tuulilasin. Voi että miten hienoa. Hienoa työtä. Josko sitten päästäis liikenteeseen? Ai että, mikä auringonpaiste. Legendaarista. Vantaan ruuhkassa raivokas ajotapa on aiheuttanut hengenvaarallisia tilanteita. Tuohon tuli meille seuraavaksi tehtävä. Tuli tuohon kehälle, että siinä on kolari ja siinä on pelastusta jo paikalla näkyjään. Meille tuli tehtävä, että Kehä 3:lla oli 2 henkilöauton kolari ja oltiin ihan muutama 100 metriä päästä, kun tämä tehtävä tuli meille. Poro! Mikäs täällä on homma? Niin törmäs tuohon takakulmaan ja sitten se on törmännyt tuolla keskipaikassa. Joo. Onks nää muut? No on sitten vain sivullisia, jotka on pysähtynyt. Onneksi. Onnettomuuspaikka oli Kehä 3, vilkas liikenne, ja sehän on ehkä meidän tehtävistä niitä vaativampia, että työturvallisuuteen nähden, että kun liikennettä on paljon, nopeudet on kovia, niin siinä se saa olla kyllä tarkkana, että ei itse jää auton alle sinne. Oliko teillä jotain kelvanajoa siinä? Mikä siinä on? Mä mentiin. Mulla meni heti. Oli kaikkien vasemmalle kaistalle, oltiin siinä. Niin. Ja kun mä olin keskikaistalla, mä oltiin oikean puolen kanssa kaistalla. Ja tuli, että me mentiin rinnalle meidän kanssa, siis nopean ajatuksen mukaan. Olin kyllä sitä mieltä, että nyt ei ole kyllä ihan tosi tarina kyseessä, että tämä on nyt väritetty versio asiasta. Mikä sun näkemys tästä tapahtuneesta? Me lähdettiin tuolta, kun mulla toi liitti tuolla alatikkurilassa. Joo. Niin hän tuli sieltä 3:n takaa meidän eteen. Okei. Okay. Sitten ei halus ruveta kilpailemaan meidän kanssa, että hän teki semmoista raivokasta pujattelua. Okei. Okay. Kyllä tää aika yleistä on, että kolaripaikalla molemmat osapuolet kertoo tehneensä aivan oikein, mutta kolari on silti sattunut ja että se on toisen vika, koska se teki näin. Kumman vika se oli, kun... Toi tuli musta oikealta ohitte, niin kuin toi heilahti toi auto oikein. Sitten se meni keskikaistaan hänen eteen. Ja sitten se veti saman tien, niin melkein niin vasemman kaistaan ja tuotui hänen. Sinällään hyvä, että siinä oli pari sivullistakin jäänyt selvittämään tätä asiaa, että ei päädytty tämmöiseen sanaa vastaan tilanteeseen, jota sitten myös olisi vaikeampi lähteä ratkomaan. Nuori mies, sä oot aika heikolla nyt tässä. Sä oot kyllä perseillyt täällä ihan kunnolla. Tuo rekkakuski sanoi, että sä olit ladannut sen rekasta oikealta puolelta ohi, että oli... Sano. Niin, että se
Mutta se sanoi, että se ei ihan hiljaa, sä et ole mennyt siitä. En mä kauhean kuvaakaan voida mennä kuvaan. Eikö? Niin se autoilu päättyy hyvin nopeasti kans, jos näitä paljon alkaa tulee. Että kannattaa pitää mielessä. Okei. Samoin. Koska kyseessä oli törkeätä käyttäytymistä liikenteessä, nähtiin se tarpeelliseksi, että tehdään tämä rikosilmoitus. Henkilö joutuu sitten vastaamaan teosta tuolla käräjillä, koska ei suostunut paikalla myöntämään useiden silminnäkijöiden kertomasta huolimatta, että oli syyllistynyt minkäännäköiseen väärään tässä asiassa. Se oli vähän huonommassa kunnossa sitten se, joka oli keskikaiteeseen törmännyt, niin se menee varmaan lunariin se auto. Henkilövahinko ei onneksi tapahtunut, että siinä meni peltiin vaan uusiksi. Pahin skenaario tuollaisessa, että auto lähtee heittelehtiin ja se lähtee pyöriin ja ajautuu jonkun rekan alle ja siinä voi käydä aika huonosti. Laffertissä. Plussa kerrostaloasuntoon on tunkeuduttu teräaseita käyttäen. Pysähdyppä siihen pelkää näkyvillä. Onko sulla mitään teräviä taskussa? Ei joo. Tarkistetaan kuitenkin. Yksi olut on vaan. Mistä oot tulos? Kotia koira. Osaatko arvata yhtään, miksi mä sut topasin tähän? Tai en oo tehnyt. Tuonne mukaan, niin viedään sut poliisiautoon. Toisen partion kyytiin. Noi. Ja mä käyn siellä tapahtumapaikalla. Joo. Terve. Okei, kerroppa mitä on tapahtunut. Sinä kävi meidän naapurin niin ovella, minkä jotain rehumassa. Tuntiko se teidän naapuri? Pajista on niin paljon, että kun tuli nyt kirveellä uhkaan. Joo, mä sain selville nyt, että missä on se toinen epäilyn talo. Niin se asunto sijaitsee se ihan tossa vieressä. Ja tähän sieltä mä tavoitin tän toisen epäilyn. Katkon jälkeen. Saavat sitten päiväsaikaa alkaa sitten kutsun pappiin paikalla. Tää on tähän uuden nimen ja syntymäajan, jos ei muuta. Eikö se joku siunaa? No niin, nyt ruvetaan tekemään kotietsintä tämän toisen epäillyn kotiin. Sieltä löytyi tosiaan kannabiskasvukseen tarkoitettu teltta. Eli tyypillinen tämmönen asunto tämmöiselle ehkä päihteen väärinkäyttäjälle. No niin, nyt mennään poliisiautoon. Vittu aamu palaatti pelle, saatan. Sinne niin. Eikö ne aukia vittu ääliä? Ei aukee. No niin, sinne niin. No niin, nyt se epäilty on poliisin hallussa. Ja kaksi epäiltyä on poliisin hallussa. Niillä yhdellä oli koira mukana ja se koira sai kyllä hyvän paikan sitten tän sen toisen epäilyn kaverin luokka. Ja tässä on minun kissa. Joo. Tässä laskee varmaan kanat pihalle, kun täällä on aika lämmin. No niin. Teidät lasketaan nyt pihalle. No niin. Nyt pääsette pihalle. No niin. Sitten käydään vielä täältä toiselta puolelta vielä täältä. No niin. Tää on vaan tämmönen lisätehtävä tai minipelityyliin. No niin. Kyllä tekin pääsette. Tirppunen ja Pirpana oli siellä. Älä nyt mulle ryttyile. Sä oot vielä sakon virkamiehen vastustamisesta. Mä lähden kyllä pois. Heippaa. Tohma. Uudet tehtävät kutsuu ja mennään seuraavaksi tuohon näpistystehtävälle. Siellä on aikuinen otettu kiinni näpistyksestä, että mennään
vääntää sakkoa sinne varmaankin. Joo, ja tuossa noiden lasiovien takana se. Henkilöllisyys oli vartijoillakin vähän epäselvä, että pankkikortti hänellä oli, että missä oli nimi ja mitä muuta. Niin dokumentteja ei ollut mukana, ajokortti tai passi, että mistä oli selvinnyt, että kuka kyseessä on. Ja vartija kertoi, että se oli yön sieltä liikkeestä anastanut ja vetänyt sen pukukopissa päälle. Do you have ID? ID. ID, brava. Ja driver's license, ID. Asioiminen ei sujunut suomeksi, ruotsiksi, englanniksi. Sitten jouduttiin vähän pureutumaan muihin keinoihin siinä. Domo adress. What? Do you have wallet? Wallet in your backpack. Wallet. Yritettiin tivata osoitetta ja nimeä ja syntymäaikaa, mutta ei mitään tullut, niin oli haastava. Domo adress. Where is it? Your name and birth date. Mikä on venäjäksi nimi? Birth date. Mine is date. Viittomakielihan olisi hieno taito osata. Kyllä sitä jonkin verran joutuu aina välillä tuolla käyttämään tietyllä tapaa, mutta kun ne omat elekielet ja viittomakielet on niin alkeelliset, niin en tiedä ymmärtikö tai itse saattoi olla, että meni vaan enemmän hämilleen niistä. 7.11 kyselee, osaako joku Vantaan partiosta venäjää, että saataisiin annettu sakkotiedoksi. Mun kielitaito loppui siihen, sitten otin meidän yhteistyökumppaneihin tuonne rajavartiolaitokseen yhteyteen. Kysyin sieltä, että löytyykö sieltä venäjän kielen taitosta ja sieltä sitten yllättäen löytyy. Kysypä, että mikä tämän miehen osoite on? Stovas adres. Tällä puhelintulkkauksella yritettiin samoja asioita selvittää, mitä me yritettiin siihen aikaisemmin, mutta lopputulos oli yhtä laaja. Ymmärtääkö se ollenkaan meitä vai eikö se halua ymmärtää? Mä saattaisin enemmän ehkä mennä sille puolelle, että se ei halunnut ymmärtää meitä. Ei se ymmärrä. Jeetpun ja maisi sanova. Ei mitään, mä luulen, että me lyödään se sitten kaappiin henkilöllisyyden selvittämistä varten ja saavat sitten päiväsaikaa alkaa sitten kutsua pappiin paikalla. Tää on tähän uuden nimen ja syntymäajan, jos ei muuta. Eikö se joku siunaa? Jos mä itselleni venäjän kielen opettajan palkkaisin, niin se ei olisi varmaan Janne. jonkun venäläisen osoitteen mä siinä opin kuitenkin, että doma tarkoittaa kotia. Muuten siinä ei tainnut tullakaan. Että... Ehkä se venäjän kieli on vähän hakusessa. Skolkas toi. Rukiver. Janne ja Samuli tekevät poliisin työtä rennolla asenteella. Onko noin IFK-bronssijuhlat jo loppuneet? Me loppuu vasta ensi kultajuhliin. Parastahan tässä poliisin työssä on se, että vaikka näkee niitä yhteiskunnan hyviä ja huonoja puolia, niin niitä osaa niin kuin omaa elämää ja semmoista ihan tavallista elämää arvostaa päivästä toiseen enemmän ja enemmän. Kukas näistä nyt on se päihtynyt? Mikäs on miehen kunto? Mulla on ihan hyvä kunto. Ihan hyvä kunto. Aivan. Joku tulee ja kääntää sut vielä, kun sä oot tässä kunnossa. No se voi olla, mutta niin. Aika rauhallista. Onko? Ei kahta samanlaista päivää ole. Että... Ikinä et tiedä aamulla, kun tuut tai illalla, kun tuut töihin, että mitä edestäs löydät. Laula sulle, tjallalalalala. Jannehan on rehti ja rehellinen poliisi. Se on ihan samanlainen kaikille ja työkaverina pitää aina puolia ja ottaa myös vastuu omista tekemisistään sun muuta. Muistaa varmaan 100 eri kerrostalon ovikoodin. Mä en tiedä, miten se aivot toimii, mutta niin. Siinä tallentuu sinne jonne. Kato, kyllä vanhan tietokone. Miten sä muistat nämä oikeasti? Ei tässä ole mitään järkeä. Samulihan on aika tuore poliisimies ja äärimmäisen hyvä huumori ja rento asenne siihen poliisityöhön. Että ja kehityskelpoinen yksilö, vaikka se on IFK kannattaa. Koitetaanko ajaksi jälkeen? Sen päässä on kyllä tuollainen Se on vanha kuhmu. Se on ollut yksarvinen varmaan entisessä elämässä. Meillä on tosi huono huumorintaju ja pystytään nauraa asialle kuin asialle. Ollaan molemmat semmoisia avoimia tai sanavalmiita lapsia.
kuitti saatiin tehtävä, elikkä tuosta yöstä omakotitalon vierestä löytynyt eloton kana. En tiedä, onko pudonnut tai saanut jonkun tai kuollut paikalleen tai enää kuitenkin katsoa. Voi kulkijat löytänyt hänet makaamasta tästä maassa. Mikä siinä vaiheessa on vielä ollut jollakin tavalla niin kuin elossa yrittänyt jotenkin punnata pystyyn, mennyt elottomaksi ja sitten nämä ohikulkijat on kääntänyt hänet selälleen ja sitten ruvennut elvyttää hätäkeskuksen ohjeiden mukaan. Että nyt on niinku vahva sellainen epäily, että onko tämä sitten tullut tuolta jostakin alasta, että mikä juttu tässä nyt sitten on. Mistäkään tämä oikein tuohon tullut? Onko se tippunut? Mistä ihmistä tuo kuollut kana on tuohon tullut? No kyllä se on varmasti mennyt tuonne katoille, siis vahingossa tippui ja se oli sinne. Astetellaanpa silminnäkijöitä. Osaatteko sanoa, mitä tässä oikein tapahtui? Pekka, osaatko sanoa? En minä osaa sanoa mitään. Selvä, entä Kisuli? Et sinä puhu puhumistuulella yhtään. On tää kyllä kova ja traumaattinen tilanne. Kuitti, tuli lisätieto, että tää oli. Se on kyllä tippunut. Elikkä tutkin tätä nyt peruskuoleman syyn selvittämänä. Ei, elikkä syytä ei epäillä rikosta. Joo, on tää aika surullista, kun eläimet kuolee vanhuuteen ja vahingossa joutuu tuonne jonnekin vahinkoihin. Joo, täällä on kyllä hieno puro. Vaasassa Jarno ja Tuumas valvovat edelleen liikennettä. Tällä kertaa rikkeen saattaa havaita heikommillakin aisteilla. Jos mä saan muuten tässä vehkeessä itse. Kaks, kaks, neljä. Kerkisin nähdä, että tulee lentämällä. Mä otan jutulle. Havaitsin, että sieltä tulee henkilöauto aivan jäätävällä nopeudella. Sieltä tuli niin sanottu lentokone vastaan. Voi yhden kerran. Nyt tehdään sitten sillä lailla, että mennään tuohon pysäkille jatkamaan aiheen käsittelyä. Autosta kyllä haistoi myös sen, että nyt on lujaa ajettu. Sen verran oli palaneen kärryä ilmassa. Sua epäillään törkeästä liikenneturvallisuuden vaarantamisesta, niin kuin varmasti ymmärrät tuolla nopeudella. Otetaan puhallustesti. Puhalla tuohon niin kauan, että kuuluu naksahdus. Hyvä. Otin justiin uimasi ja otin siihen niin menetoudin normaalin kaljaan siihen. Joo, se näkyy kyllä. Odotetaan pari minuuttia ja katsotaan, että lähteekö tämä lukema tästä mihinkä suuntaan. Joo, mitä se näyttää? Tällä hetkellä näyttää liikaa. Joo. Ja me ei näytetä vaan yhden kaljan oot juonut. Joo. Ne. Se on vähän kuin ei ole syönyt. Joo. Aamulla mennyt töihin. Kyllä, kyllä. Tulos nousi sen verran, että joudumme epäilemään häntä myös sitten tuon törkeän liikenneturvallisuuden vaarantamisen lisäksi niin rattijuopumuksesta. Tarkkuusalkometri voi mennä, siellä ei tule mitään. Sen voi naatakaa. Kokeillaan nyt, onko se lähtenyt laskuun. Elikkä puhalla taas niin pitkään, että naksahtaa. Ei oikeastaan merkittävästi lähtenyt vielä laskuun. Elikkä nyt me lähdemme Vaasaan sun kanssa tarkkuusalkometri kokeeseen, elikkä on kiinni otettu. Ja onko sulla autossa jotakin tavaroita, mitä tarvitset välttämättä mukaan? Onko sulla lompsa taskussa, puhelin taskussa? Lompakolla voi sen tuota. Joo. Voitan nyt tää keskeneräisen juoromaan. Ei. Niitä ei oteta. Ei mitään. Tuumas! Kaverit ajaa auton. Niin. Mutta ootteko ajakuntoisia joku teistä? Mä oon ainakin. Joo. Kyytiläiset olivat selvin päin ja alkuperäisen kuljettajan suostumuksella avaimet annettiin hänen kaverilleen, joka sitten ajoi tuon auton pois tapahtumapaikalta. Kuljetetaan nyt herra sitten tuonne pääpoliisiasemalle tarkkuusalkometrikokeeseen. Siellä sitten selviää mikä se lopputulos on ja sen mukaan sitten lopulliset rikosnimikkeet. Kuulustelut ja asiat etenee sitten aikanaan käräjäoikeuteen. Mun on pakko myöntää, että tää on kyllä kovin lukema, mitä mä oon urallani mitannut. Että ei oo,
näin kovia ylinopeuksia tullut mua vastaan ennen kyllä. Nythän meni hyvin. Ei sillä tavalla tapahtunut mitään, kukaan ei loukkaantunut. Auto pysyy tiellä. Mutta siinä on vielä aina noita vaaroja, että tiellä voi tulla jostain joku lapsi, joka on leikkimässä jo ojassa ja ei kuule eikä näe autoja, niin voi tulla tielle yllättäen. Toivotaan, että kuljettaja tästä kasvaa ja ottaa opikseen. Vantaalla partion haukan katseet ovat bonganneet etsintäkuulutetun auton. Partio päättää jäädä lähistölle tarkkailemaan ajoneuvoa. Kuuleeks Hela, Vantaa 711. Se on huoltoaseman pihassa, tuossa on vien eteen pysäköitynä, että me nyt postetaan, jos siellä lähtisi liikkeelle. Tätä ajoneuvokuljettaja epäiltiin, että hän on esiintynyt poliisina ja saanut tätä kautta itselleen pankkitunnuksia ja sitten nostanut itselleen rahaa. Ja lasta tulee auto vielä meidän kaveriksi tänne nyt, että jos saataisiin liikkeelle, niin mä soitan tuonne huoltoasemalle ja kysyn, että onko siellä. Janne, moin. Meni, ettei salissa olijat kuule. Kuski oli sillä hetkellä, kun mä soitin sinne, niin hakkas näitä peliautomaatteja sinne. Poro. Moi. Me ajateltiin, otetaan se ajoista kiinni, niin sidotaan se siihen autoon sitten. Päätin sitten, että otetaan moottoripyörä meidän avuksi vielä, että jos se siitä sitten äityy lähteä karkuun, että kumminkin kyseessä veresrikos, niin saattaa niitä pakohaluja olla. On se kärsivällinen, pakko myöntää. Vantaalla on havaittu poliisina esiintyneen petosmiehen käyttämä etsintäkuulutettu auto. Nyt odotellaan, että se lähtisi liikkeelle. Siitä on tullut kato rattisilmoitus kanssa. Kaikki Jesuksen muut autot sieltä on lähtenyt. Se pysyy siellä kuin liimattu. Niin. 20 minuuttia odotellaan, sit isketään, jos ei lähtee. Pyörämies ilmoitti meille, että kuski tuli autoon ja tekee lähtöä siitä. 983 valmistautuu. 202711 vielä ei liiku. Tulee tänne, kato, kyllä vaistas. Siihen vaan. Kyseinen ajoneuvo lähti sieltä huoltoaseman pihasta ja tuli ammattitermeen sanottuna syliin sieltä. Ja katso nyt, ettei se lähde juoksuun vaan sieltä. En olla käynnissä. Terve! Nousepa ulos autosta. Onko sulla mitään taskussa? Puukko. Puukko missä taskussa? Siinä taskussa. Tuossa saman tien sen. Taitetaan kädet siihen autoon vasten tuolta. Niin. Kuljettajan taskusta löytyi rahaa rosvopäällikölle heti, että siinä oli 50 seteliä ja aika iso nippu. Mistä on kyse? Se Helsingin jätkät selittää sulle, mistä on kysymyskohta. Todennäköisesti tiedät itsekin, mistä on kysymys. Ootko juonut mitään? Oletko käyttänyt jotain lääkeaineita? Omia lääkeaineita. Ei vaikuttanut niinku alkoholivaikutuksia alaiselta, mutta jonkun muun ainevaikutuksen alainen hän oli kyllä selvästi, että selvinpäin hän ei ollut. Se lähtee teille koppi. Kyllä. Rahat ja mikä vähänkään liittyy siihen asiaan mistään, niin takaverikko ja Ukko lähtee meille koppiin. Partio otti sitten tämän miehen kyytiin ja vei hänet verikokeisiin, jossa todetaan päihtymistila ja muu. Saadaan tämä rattijuopumusepäily sitten selvitettyä ja he ottivat hänet rikoksesta epäiltynä kiinni myös tähän poliisitoimintaan liittyen. Kato, ei se vanha silmä petä, kato, kyllä se kaivaa esiin. Sen bongas, taas. Mitä? Taas sen bongas. Kyllä. No, hei, kiitos. Kiitos. Ilo kokonaan meidän puolella. Tällainen valepoliisikeissi, kun ne yleensä tulee jonkinnäköisellä viiveellä, puhumattakaan sitten, että onnistutaan se saamaan verekseltä kiinni, niin kyllä se niinku aika harvinaista on, että olisi pitänyt varmaan eurojaska täyttää silloin illan aikana. Että yhtä suuri todennäköisyys.
tehtävä, eli tuolta olisi löytynyt jotain naisen tavaroita tästä puron läheltä. Ja eli epäilys, että itsetuhoisuuteen viittaavia löydöksiä. Moro! Ai tässä on se päiväkirja. Joo. Okei, katsotaas. Täällä on puhelinnumero. Mäpä soitan samaan. Ei vaan puhelin ei oo päällä. Mä oon nyt kyllä vähän huolestunut. Tässä heräsi nyt semmonen pelko, että tyttö ei olisi itselleen mitään tehnyt. Vaasassa tarvitaan nopeasti myös poliisin apua. Liityttiin toisen partion avuksi tehtävälle. Siellä on ihminen vedessä. Toinen partio on päässyt kohteeseen ja pelastus on tietysti myös matkalla sinne. Hätäkeskus antoi tehtävän, että saaristossa on mökin rannassa mies veden varassa. Että siellä on mökkinaapuri, joka ei saa yksistään vedettyä tuota miestä sitten edes rantaan asti. Vielä 100 metriä ja sitten käännytään. Siinä hetki ennen kuin saavuttiin tapahtuman paikalle, niin tuli ilmoitus, että tämä henkilö oli menehtynyt. Paikalla oli hyvin synkkä tunnelma. Tämä meitä ennen paikalle tullut partio, joka oli yrittänyt sitä elvytystä myös siellä rantavedessä tehdä tämän mökkinaapurin kanssa, niin he oli vyötäröön myöten märkänä ja savessa ja olivat hyvin pettyneitä, kun mitä ne ollut tehtävissä. Tämän menehtyneen miehen vaimo kertoi, että he olivat saunoneet ja jossain vaiheessa tämä rouva oli mennyt sitten mökkiin edeltä, mutta hän oli havahtunut siihen, että mies ei olekaan tullut perässä. Ja nainen oli mennyt rantaan katsomaan sitten, että missä mies on, ja oli nähnyt, että mies kelluu siellä vedessä kasvot alaspäin jonkun matkaa laiturin päästä. Nuo nyt lähtee tuosta polille, että mennäänkö heti perässä vai mitenkä. Naapurit on toki siellä vielä paikalla. Joo. Tilattiin paikalle ruumisauto ja asia etenee kuoleman syyn tutkintana, koska asiassa ei ole mitään syytä epäillä rikosta. Olikohan se kriisiapu nyt sitten tulossa? Ne on tulossa, että pitäisikö niitä odottaa ja sitten käydä vasta katsoa. Tarjosimme myös sitten seurakunnan tarjoamasta kriisipäivystyksestä apua, että josko hän sellaista tarvitsee, mutta rouva totesi, että hänellä on nyt niin hyvä tukiverkosto siinä ympärillä, että hän pärjää sitten heidän kanssaan, ettei tarvitse meiltä enempää apua. Tässä ammatissa kuoleman kohtaaminen on kuitenkin yleistä, että se on meille työtehtävä. Siinä vaiheessa, kun on omaiset, kenenkä kanssa asioidaan ja heillä on tietenkin suuri suru ja tunteet pinnassa, niin se on aina huomattavasti vaikeampaa ainakin itselle. Mutta kyllä se nyt pistää miettimään, että kyllä naapuri sanoi, että tämä mies oli päivällä tuolla katsomassa noita verkkoja tuossa pihassa ja nyt on menehtyneenä sitten. Että se voi äkkiä muuttua. Elämä loppuu noin vaan. No tässä tapauksessa on hyvä, kun ollaan partiossa, niin me aina puhutaan näitä asioita aika hyvin läpi. Ei ehkä saman tien, mutta siinä vuoron aikana käydään ehkä pieniä paloja
tästä tapahtuneesta läpi. Päästämmekin siitä eteenpäin. Mä oon nyt kyllä vähän huolestunut siihen itsetuhoiseen tyttöön. Sitä ei meinaa löytyä mistään. Ihmeeseen se on mennyt. Muut partiot vähän haravoi etäämällä, mutta... puhelin soi. Halo? Poliisi Mikko tässä. Se oli se tyttö. Se soitti, että se on ihan täysin kunnossa, että se laukku oli ainoastaan vaan jäänyt sinne tohon. Mutta tuot sitä, mä sanoin, että se voi tulla hakemaan sitä mun poliisiasemalta ne löytötavaroista. Joo, eiköhän tää vuoroala ole tässä. Sitten vaan tänne. Koti on kohti.